Millähän sitä sitten lähti? Mikä on vittu tehokkain, tai siis millä on kovin damage? Tällä Flying All-Star Riilaan. Ei tuolla nopeudella ja tuolla kyllä tee vittuakkaan, jos tulee. Vittu lähettää vittu. Lähettän tällä vaikka kokeilemaan perkele. Meteor Creator. As siblings go, Tommy, Romy and Layla do not always agree, but there are two things all of them love anonymously. Their missing older sister Tanya and their stunt cycles. So that when Tommy spotted a picture of Tanya in a paper one fateful morning, the trio hit the road right there and then without any argument. Tämä se vasta kuluu. Vittu nuo kontrollit! Ei saatana! Onko tää oikeesti näin paska? Hyvät ohjukset, jos tämä on niinku joku oma. Minä saanut sitä objektiive aamet. No. No voi vittu, kyllä mä nyt haluun ne kaikki objektiivet tehdä. En mä tiedä pitääkö ne tehdä, mutta siis miksi tää peli niinku loppu tuohon. Oli aika erikoinen. Kokeillaan uusiksi. Haluun mä nyt nuo objektiivet saada tehty, kun ei se ollut kumpa. Tuossa pitää kerätä vaan ne saatana. Salakku. Mikä se salakku nyt hävisi? Tuollahan se oli se salakku. No entä? Lähes sinne. Where is my suitcase? Kyllä. Tämä oli kyllä
aikansa helmiä. En tiedä, onko näissäkin vähän aika kulittanut muista sitten, mutta... En tiedä sitten, onko... No nyt on kaikki. Kaikki. En kyllä tajua, että mitenkä mä pääsin tuota poliisia karkkuun. Miksi nyt on nyt päivitä tuota chattiruutua tuonne? Eikö tulee vaan niin myöhässä näköjään? Köyjä on ihan helvetin jotenkin jäleissä lähetys verrattuna nyt tuohon. En tiedä, miksi se on niin, noin paljon jäleissä jotenkin. Kyllä. Twisted Metal Vigila tietysti Carmageddon. Minä en ole ikinä Twisted Metalleja pelannut. Mulle on ne ihan tuntemattomia. Mutta käsittääkseni aika samanlaisia kuin nämä Vigilante. Että Vigilante minä olen. Ghastly Bayou. The local folks who are recognized Tanya Spector, though down here she seems to be known as Houston. In the past 2 days, the siblings got more leads than they did during the entire year at their milk carton campaign. Okay, let's follow this boogie dude. Looks like this guy. He's one of the gangsters. He's not. I'm a B-bona silloin pelattua aina. Kyllä. Mikä? Eiku, vittu kun painoin tossa. Retrieve Coyote Stash, collect two briefcases. Protect tombs. Mistäs me löydetään tämä? Shutter Exoptio. Miltä näyttää? On hyvä Shutter Exoptio, jos mä tämmönen. On paremmin kuin Shutter Exoptio. Tää sataa nolla semmoset kakkapelit. Käänny tämä perkeleen auto! Tuku oma auto. Wabi! Tools. Ah, ne on sellaisessa pitu. Mitä tällä on? Siis, no kun tappaa aina, niin sitten se vittu on niinku läpi. Vaikka et saa edes vittu objektiveja kaikkia kerättyä. No vittu. Laittaa sitten näin ja käy vaan vaikka viimeisenä sitten ne saatavan kaikki. No, objektiveet tekemässä. Enpä tiedä, tekeekö se jotain, avaako se jotain uutta sitten, jos ne kaikki objektivet tekee. Launch site. Finally a break. The team runs in secret agent wannabe named Sheila. Who claims to know Houston personally. Sounds like the gangsters killed Houston's own man, but their sister may be alive as a monster. As a monster, as a matter of fact, Sheila suspects Houston is after the coyotes for revenge. Okay, team. Time to join the vigilantes. Disarm, Disarm NASA boilings and comm tower. Collect 3 bombs. Protect and launch Apollo rocket. Destroy. Vai onko tässä niinku se periaatteessa, että ihan, kunhan minä teen jonkun objektiven niinku niistä. Kyllä se on.
kyllä silloin viimeksi kyllä. Saatana, nyt tuloo ohraleita. Ehkä se ei. Saatana, pitää lisää ohjuksia, kiitos. Antaa mulle vähän runtua! Tää lähtee hieman jostain tieni. Minne sinä menet? Vittua tässä on tapahtu! Ahaa, siinä on joku tommonen... Vittu, kun se yksi tulloo. Raivo pääsee, että saatan. Enää saatana sinne! Eikä! Ei vittu nyt. Tarvitsen kyllä jostain sieliä ja vähän äkkiä. Enää nyt vittu aina mene niihin! Tuolla on sieli. Ah! Menee! Kaasuta sinne! Saatana. Ota! No ei se kyllä hirveesti antas. Aha. Hyvä. Missä se on? Yes. Double whammy. Korku. Yes. Ei tiukka. Oh, jääp nyt ne objektivet. Mä nyt pystyn tässä käyttämään, että ottaa salvage pointseja, vaan mitä noin oli noin. Juvin. Mitä? Itellä mennään kyllä testi, kun tulee se Warhammer 4K ajotaistelupeli Speed Freaks. Varmaan hyvänsä, kun viimeiset 20 Warhammer 40K peliä on ollut täyttä paskaa. Tää ei ikinä tiedä, mutta suuri osa Warhammer peleistä on paskaa, mutta helmiä mahtuu sekaan. Onhan siellä hyviäkin pelejä, juu, mutta aika ryvettynyt se IP on, kun ovat antaneet sitä tyyliin, kenelle tahansa ja järki ollut sen mukaista. Mites tämä niinku, jos mä menen nyt main menuun? No, eikä se nyt vittu koko hommaa kussu nyt. Sentä. Steel Mill. Mennään sinne. Ihan samaa. En ottais oikein Warhammereita ikinä. Aivin pelailu. Aika vähissä minun Warhammerit, kun miettii miten paljon niitä on.
hyvin vähäistä. En nähdä minkälainen pelikirjasto niitä pelejä on. The Black Table joins the battle team. It's Vigilante brother Torgue, who is also searching for Houston. Torgue is a leery of the kids and their missing sister stories. Are the these brats simply looking to pull a publicity stunt? Nevertheless, he agrees to spread the word and guard ways of their team head east. Suple boxes. Ala, sinne me. Vittu mikä olisi siellä. Okei, jotain hyvää dykkiä sieltä. Saa tuosta tumbla damage. Vittu kun just käännyin. On nyt se. Avoidance salvage. Oh, vittu. Tapetaan kaikki. Ei tiedä päin. Nuclear plant. Team Fast continues their search for Houston, following a lead from a juvenile prison bus driver. They arrive in eastern Minnesota. Bingo! Among the remnants of battle, the siblings find Orange the wing gear, matching the make Houston is reportedly driving. Suddenly, some grifters spring a surprise attack. On aseita. Yes, something special. No voi vittu. Saatana! Perkele! Olemassa vaan. Saatana! Vittuun. Yeah.
tarvitaan sieltä. Sieltä. Mene! Oh. Oi saatana. Mene heti! Mene nyt sinne. Vittu, tämän ohjaaminen on aivan niin kuin syvää paskaa tämä. Tämä on muuten oikeasti perseestä tämä ohjaaminen. Kaikki vittu kuoltiin, kun päästikö läpi. Mitä helvettiä? Ei saatana jos... You win! Tämä peli oli reilu, vaikka et itekin vittu tuhouduit, niin se, jos saat kaikki tuhottua, niin se on läpi. Silloin aikoina itsellä kyllä Karmaketta oli kyllä lempipelejä, niin aina haaveille tulisi kunnon moderni Karmaketta, niin edelliset on kyllä aikuus paska. Kyllä mä vähän luulen, että kyllä sieltä joskus vielä tulee. Voisi kuvitella, että kyllähän siihenkin olisi ihan tota... ihan oikeesti joku hyvä. Deep was the trap. Fortunately those lunatics were no match for the trio. The fatso in the... boss will get it in his own good time. Right now, the fast kids are on the prey of the Coyote gangster leader. Looks like they're headed in the Utah snowy highlands. Hey team, gotta put some things on the tires. Formistot on loista pelejä ja Lux kilaa munaa kulessa. Minkä se on? Minun opi! Tää on muuten hauska kenttä. Ja sitten lasketteleen. Start. Ja vie minun itelle. Ei tarvi liimistä. Nee. Täällä on vaan näitä vitun ikemmeitä, eikä täällä vois olla jotain ihan oikeita ikemmeitä. Voitko kääntyä? Se on.
taas ei käänny tämä. Me vaan pyöritään ympyrää, kun ei. Kään... Tää jotenkin vittu tää on niinku... Mitä tapahtuu tälle, kun tää ei käänny? Sanas... Tai hyvää. Ai sinä et voi siitä laskea sitten. Yes! Nyt sain sen yhden itemin. Mitä tarvitsi? Saa joku hyviä. Deliver. Minnekä minun pitää deliver? Katsotaan selvää tästä hommasta. Onneksi tässä nyt tietysti on poikkeuksia. Oho, vittu nyt piästään, kun on mäki hyppyä. Niin sitä sanoin, että onneksi nyt tän on tehty kuitenkin ihan jo ihan pelkästään niinku hyviäkin esimerkiksi se. Yksi hyvä esimerkki on vaikka Baldur's Gate. Kolmonen kiireinen. Miten peli voi menestyä myös ihan ilman mitään live service paskaa. Ah.
antaa se vähän toivoa sille, että voi pelillä tehdä rahaa myös ihan ilman sitä live serviceäkin. Tuntuu, että nykyään pelitekijät ei tajua sitä, että ei silläkin voi tehdä rahaa ihan tekee vaan hyvän pelin. Mitä mun pitää tässä tehdä nyt? Minä oon tappanut kaikki. Lukee, bring stolen prize money to... Missä? Mikä lodge? Minnekä lodge? Ei tällä näy mitään, saatana. Tännekö? Nämäkö on lodgeja? Ei tämä kenttä mene läpi. Miksi? Niin. Sehän se on, että kyllä sitä voi menestyä. Vittu taas näin. Satana. Eikö minun ottaa... Glitsasko tämä jotenkin? Onko se tämä se nyt se... Village Hotel? Tännekö minun pitää ajaa? Minne mun pitää mennä? Vähän epäilys, että tää nyt jotenkin tilttas tämä peli. Otetteko mun näitä... Selvä. Hämärää touhua. Cars Totalet 2/3. Nähän niitä ihan kolme tuhottiin, mutta eikö se... Baldur's Gate oli kanssa Early Access paskaa vuosia. No, siihenpä ei. Niin. Siitä en osaa nyt sanoa kuitenkin, mutta se virallinen julkaisu, kun se tuli kuitenkin, niin kai se nyt oli ihan onnistunut kuitenkin. Että... Mm. Oikein järjestetään Early Access-pelit, kun myydään keskeneräistä peliä, mutta ei niitä ole pakko ostaa ennen kuin valmis. Eli toisin sanoen, että saattaa mennä 10 vuottakin olla Early Accessin, niin vittupä se ikinä peli. Jos joku kiinnostaa. Pacific Harbor, what a chill. The stunt kids froze their butts off, but they showed the teaser how it's done in America. They've never seen anyone limp so fast. The creep escape, no matter the other Ouija's will get him. Sheila wants to meet at the coast. When the team arrives at the harbor, they find a lone FBI car overwhelmed by the coyotes. Mm.
elä! Tuu tämän ohjauksen kanssa, ei mennyt sitä. No fuck. Mennäänpä sinne, siellä on parempi. Mikäs tuo päkki on tullut? Voitko olla kaatumatta? Ai saatana, elää kaadu. Mene nyt jonnekin niistä. Se on korjaussarja. Mikä tapahtuu? Kuka? Ai tuo vitun paska-auto. Tuli ihan se nyt se eka peili. Peili tähän. Jatketaan. Mut joo, kyllähän tämäkin peli on vähän semmonen... Vähän semmonen, että... Tämäkin on semmonen moniin pelinä, tämä on paljon hauskaa. Peace.
Tää tuntuu hankalaa. Saatana, mikä sieltä tuli. What the fuck is happening here, dude? Oli muuten aika monen hyppy. What the fuck is happening here? No eikä se saanut sitä, saatana. Mistä tulee ohjusta? Pitäis päästä vesille. Ei ole missään vesi. Siellä olisi tuota armoria. Päästä vesille. Tuosta. Nyt vaan selvittämät missä vitusta oli se. Tapahtuu. What? Aha. Selvä. Vittu! El Guerrero destroyed, mutta minäkin kuolin. Vittu! Tää on vaan aika herkkä niinku tuhoutumaan, mutta vittu kun et saa sinulta parempia asseita, kun nyt on ollut tosi paskaa tuuria, kun saa niitä paskoja asseita ja sitten nuo jytkii nulla hirveellä tykeillä minua aina. Aseita tarvitsen, tämä ei riitä, tämä asearsenaali nyt kyllä muuta.
Välillä nämä on nämä perkele. Mitä tässä tapahtuu? Vaihtiko se ase yhtäkkiä tuossa johonkin toissa? Missä niitä on? Joku tulo taas ohjusta jostain, mistä... Selvää. Loppuu panokset kesken. Tällä perkele nallipyssyllä ei saa mitään. Miksi tämä niinku lopettaa tämän niinku tämän ajamisen tällä? Mä en niinku ymmärrä, mikä tämä niinku funktio on tämä. Jotenkin vitun outo ohjattavuus tässä. Ai luoja. En pääse pois täältä, kun tämä ei ohjaudu tämä vitun väli. Taas. Tää kaatuu aina kun yrittää mennä tonne reunalle, niin tää niinku... En niinku ymmärrä, mikä tässä... Vittu väärin päin vielä tämä vitun... Ei unohda tätä! Ei vittu, tämä on paskana, että... Vittu. Yksi on jäljellä enää ja sillekään ennen hirveesti olis heitetti. Toiselta puolella. Yes. Oh. Aha. Se ei tee tuhos itse. Sehän passaa mulle oikein palla. Tämä oli kyllä semmonen tahtojen taistelu.
myös vituttunut Take-Two Studio, mikä oli muuttavia asukkeita. Sitten 600 työntekijä ulos pelejä peruutteisiin, ja nostava ei tehdä tuntuntaan, niin valmista rimmistäviä asukkeita. Pomo on vaan lallaa sillä, että mä oon teidän CEO, mulla on teille VCO. Kyllä, hienosti kelluttu. Siis tässä on niinku nämä fysiikat, niin ihan vittu vitsi kyllä. Kuten huomatta, miten tämä hyppii välillä vähän, miten sattuu. Aha, se olisiko viimeistä viedä? Sitten olisi quest mode tällä pelattu. Alaskan pipeline. The kids are stunned to discover the identity of the FBI car driver. It's Sheila! Looks like she's got a new job and some exciting news. With the help of the agency, Sheila managed to track down Houston. The reunion is scheduled at the FBI campus in 1 week. Sounds like enough time to settle some scores. Siellä suks. Vittu, minä panon vahingossa aina tuosta peli. Dispose booby trap bombs into ocean. Collect and deliver 5. Destroy all enemies. Se nyt on jotain ainekaa. Aivan perseestä. Olisiko tässä niinku kentässä ottaa ihan oikeita asseita niinku jossakin? Olisi se ihan kiva, jos olisi kippoa. Niin, ois se ihan kiva, jos ois vittu aseita ja kimpoa, mutta kun ei vittu ole vittu mitään. Nyt on C4. Kun ei oo vittu kimpoa, kun en oo vittu näytänyt yhtään aseita. Ne helvetti. Paskakasaa. Saako tämä jotenkin pois? Tää on aivan hyvä nyt. Mitä se teki? The fuck did you go? Jumissa. I'm fucked. Älä ota sitä taas. No kaikki kulukkoa kovempaa tällä. Perseestä hän tulee muuta. Käymme mukaan kiinnissä. Hyvin kiääntyy tällä vitu su. Mitä helvettiä tapahtuu? Tsunami destroy.
voitko tulla sieltä pois? Vittu, tämä ei tule tätä pois. I'm really stuck in here. Niin. Perkele! Fuck you, bitch! Vittu! Oli vielä äksät, saatana, niin ei saatana tuonut sitä saatana. Paskakasaa. Perkele. Kevät on tullut tornia. Menit ryöstämään. Tämä. Mutta ei kestä enää. Fuck you! No niin. Juubin. Tuloko hienot? Vieläkö tulee jotain? No niin. FBI Academy. Good job, guys. Siblings reunited.